14. päivä joulukuuta astuu tiukentuneet kansalliset yleiset ohjeet ja määräykset voimaan. Maassamme vallitsee vakava tilanne. Rajoittaaksemme COVID-19 tartunnan leviämisen, suojellaksesi itseäsi ja muita. Olet velvollinen noudattamaan näitä kansanterveysviranomaisen ohjeita. Rajoita uusien ihmisten läheinen yhteys. Ole kanssakäymisissä mahdollisimman harvan henkilön kanssa, ne joiden kanssa asut, tai harvat taloutesi ulkopuoliset henkilöt. Tämä pätee niin joulun kuin muidenkin pyhien aikana. Nyt ei ole suurten juhlien aika. Ollessasi sairas, jää kotiin. Testauta itsesi, jos sinulla on oireita. Pese kätesi usein ja tarkkaan. Pidä etäisyyttä ja vältä tilanteita, jossa on tungosta. Jos sinun on matkustettava, tee se turvallisesti ja vältä tungosta ja uusia yhteyksiä. Työskentele kotoa, jos sinulla on siihen mahdollisuus. Urheilu, kulttuuri ja vapaa-ajan toiminnat täytyy toteuttaa tavalla, joka minimoi tartunnan vaaran. Valintasi on ratkaiseva.